Moikka! Tänään aiheena on murteella kirjoitetut kirjat. Ja minun mielestä näitä oli aika vaikea löytää. Mitäs mieltä sä oot? No mä oon samaa mieltä, että oli vähän, että mikä ensinnäkin lasketaan murteella kirjoitetukset, riittääkö, että osa siitä on vai pitäisikö olla ihan koko kirjan. Ja osa on sitten ihan merkitty murreromaaneiksi ja osaa ei, että oli vähän hankaluuksia itselläkin. Joo, ja murre on ehkä semmoinen asia kirjoissa, johon ei ehkä niin kiinnitä huomiota sitten myöhemmin, kun alkaa miettimään, että no, oliko siinä murretta vai ei, niin se ei ehkä jää mieleen niinkään. Mutta sitten toisaalta jotkut kirjat, jos ne on kirjoitettu alusta loppuun murteella, niin voi olla sitten semmoisia mieleenpainuvia. Semmoisia selviä murrekirjoja sitten. Niinpä. Tuleeko sulla luettua murrekirjoja muuten sitten? No ei varmaan hirveästi, että kyllä varmaan suurin osa, mitä itse luen, niin on semmoisella yleiskielellä kirjoitettu. Ja mites sulla? No ei varmaankaan, ainakaan tietoisesti valittua, mutta sitten se murre saattaa vahingossa just olla siellä joukossa. Niinpä. Joo. No miten houkuttelevana sä näet murrekirjat ylipäätään? No itse ajattelen, että on tosi hienoa, että niitä kirjoitetaan, koska murre muutenkin niin kun häviää koko ajan, tai silleen ei nuorempi polvi puhu niin paljon sillä murteella, niin sit on hienoa, jos niin kun kirjoissa säilyy sitä murretta. Mitä kaikkea sä löysit murrekirjaksi? Haluatko aloittaa? No mun ensimmäinen murrekirja on tämmönen hyvin tyypillinen, eli monille on tuttuja nämä Heli Laaksosen murrerunot. Niin Laaksonen on kirjoittanut myös romaaneja, ja tämä on tällainen pienoisromaani nimeltä Ajopuu ja alka. Ja tämä kertoo rekkajonosta, eli ollaan avaamassa viimein Helsinki-Tallinna-tunnelia. Ja sitten semmoinen pitkä rekkaletka odottaa siinä, että pääsisi sinne tunneliin. Ja tässä on päähenkilöinä kaksi rekkakuskia, Eki ja Paki, jotka jonottaa siellä, ja sitten niiden yhteinen ihastus Kane, joka on myös rekkansa kanssa siellä jonossa. Ja Laaksonen kirjoittaa tällä Lounais-Suomen murteella, mikä on hyvin tämmöistä humoristisenkin kuulosta ja sopii hyvin tähän teokseen, että tässä on tosi paljon semmoista sanailua ja vitsailua ja puhutaan juttuja, missä ei ole oikein päätä eikä häntää, että semmoista liioittelua ja muuta, niin siihen sopii kyllä tämä murre jotenkin tosi hyvin. Juoneltaan tässä on niin kuin kirjan puoliväliin asti se jono vaan seisoo, siinä ei tapahdu ihan kauheasti, on semmoista aika arkirealistista, että mitä ne siellä jonossa tekee. Ja sitten tulee semmoinen, kun se jono lähteekin viimein liikkeelle, niin tulee semmoinen yllättävä käänne sit siinä kirjassa, ja se loppu on vähän semmoinen niin kuin tämmöinen satumainen tai tämmöinen niin kuin ihan erilainen sitten, että en paljasta sitä, mitä siinä sitten tapahtui. Mä voisin lukea pienen pätkän täältä, että minkälaista se on se murre, joo. Eli tässä ne puhuu tästä rekkakuskin työstä ja miten se niin kuin voisi muuttua tulevaisuudessa. Kohta ajele rekat ilman kuski, satelliitti neuvo, mikä liittymä Turuväylällä oteta. Ei tarvitse sit logistiikasta kenenkä murhettu. Okei, aika hauska. Jotenkin näin Kainuun murretta vääntävänä, niin on ehkä vaikea, just tätä Turun murretta itsestä tuntuu, että on vaikea lukea. Niin. Ei ole yhtään tuttu. Joo, kyllä se vähän, vaikka kyllä sit kun pääsee siihen niinku kiinni, niin sit se menee siinä hyvin. Joo. Mut itse huomasin lukiessa, että kun tämä on jotenkin niinku omaan korvaan semmoinen humoristinen murre, niin niinku suuri osa tästä kirjasta oli semmoista, niin sopi jotenkin tosi hyvin, mutta sitten välillä oli semmoinen joku vakavampi aihe, niin sitten oli vähän jotenkin, silloin pisti se murre jotenkin enemmän omaan korvaan sit, että jotenkin niinku ei omaan korvaan kuulostaa semmoiselle humoristiselle, kun ei ole niinku oma murre. Joo. Musta tuntuu, että murretta käytetään tosi usein huumorin keinona monessakin asiassa, että jos on vaikka joku semmoinen vakavampi asia, josta halutaan tehdä justiinsa kevyempää, niin sitten laitetaan joku savolainen kertomaan sitä. Niin, totta. Siitä tulee huumoriarvoa. Totta. Miten sä koet, kun musta tuntuu, että näitä nykyromaaneja ei ehkä niin kirjoiteta murteella, nykyaikaan sijoittuvia kirjoja, että niitä ei ehkä löydy niin paljon, mitä vaikka just tonne vanhempiin aikoihin sijoittuvia kirjoja. Se on varmaan totta. Joo. Nimittäin mulla on Rosa Liksomin Väylä vinkkinä. Ja tämä kertoo syyskuusta 1944 Lapin sodan aikaan, kun
yli 56 000 ihmistä evakoitiin siihen aikaan ja mukaan otettiin karja. Ja Rosa Liksomhan on itse tuolta Tornionjokilaaksosta, niin hänen teksteissään usein on vahvana tämä hänen murteensa, ja hän onkin tainnut sanoa, että se on hänelle se oma kielensä, jota hän puhuu, se murre. Että tuntuu luontaiselta kirjoittaa sillä tyylillä. Tämä tosiaan kertoo 13-vuotiaasta tytöstä, joka lähtee evakkomatkalle Ruotsiin karjan kanssa. Isä on sodassa ja äiti on raskaana ja äiti on lähetetty ennakkoon autokyydillä Ruotsin puolelle, koska on niin heikkona. Ja tämä tyttö sitten joutuu yksin selviämään karjan kanssa sinne Ruotsin puolelle. Toki hänellä on apuna piikatyttöä ja muuta, mutta kuitenkin, että vanhemmat eivät ole siinä hänen lähellään. Ja matkan varrelle osuu kuolemaa ja tietenkin tämä sodan pelko ja äidin kaipuuta, koska hän on vielä kovin pieni. Niin sitten tässä onkin koskettava tarina siitä, että kun äiti on vähän kylmä ja pettynyt omaan elämänsä ja se heijastusti siihen heidän suhteeseensa. Sitten kun he pääsee sinne Ruotsin evakuointileirille, niin kerrotaan sit siitä ajasta siellä ja miten se karja siellä asettuu. Ja sitten lopulta kotiin paluusta. Että tosi koskettava kertomus ja ihana tässä oli tämä murre. Se jotenkin olisi ollut ihan eri kertomus ilman tätä murretta, mutta sitten myös miten eläimiä kuvattiin tässä tosi kauniisti, ihmisen ja eläimen välistä suhdetta ja miten eläimetkin kokee pelkoa, että sota vaikuttaa myös niihin. Ja mulla oli kanssa tästä romaanista valittuna pätkä. Tämä on ihan ensimmäisiä lauseita tästä kirjasta. Ko mie ja Katri olima koalla urakalla saahneet kyörättyä karjan maantielle, taivas peitty syksysseen utuharssoon ja kohta alkoi tihuuttahmaan jäähilheistä vettä. Kaikki muut lehmät paitti ilona pölästyit teräviä hiutahleita ja haijannuit. Elikkä ihan niin kuin oma kielensä olisi tämä. No kyllä, on kyllä. Minkälaista sitä oli lukea? Oliko kuitenkin silleen, että ei, tai että ei vaikuttanut, että oli hitaampi lukea tai muuta? No alkuun oli tosi hidasta ja totesinkin, että melkein nopeampaa pääsen, jos luen tosiaan ääneen. Mutta sitten se alkoi suljumaan, kun oppi tuon kirjan rytmin. Mitenkäs sulla, mitä seuraavaksi oli? No mulla on seuraavaksi tällainen Kari Valton kirjoittama Pajarit, joka kertoo tuolla 20-luvun tienoilla tuolla Elimäellä asuvasta perheestä, jotka kulettaa salaa viinaa Virosta. Eli on tämmöisiä pirtutrokareita ja on siis kieltolain aika silloin Suomessa. Eli sieltä sitten virkavallalta salaa kuljettaa sitä. Ja no ensinnäkin mielenkiintoista tässä on se, että tämän yksi kirjan päähenkilöistä Ilmari Valto on tämän kirjoittajan isoisä. Okei. Tähän kertoo tässä oman sukunsa tarinaa. Eli tämä on Valton perhe, jotka asuu Pajarin tilalla, mistä tulee sitten tämä kirjan nimi Pajarit. Ja tosiaan Elimäellä, mikä on nykyisin osa Kouvolaa, eli tässä puhutaan tätä Kaakkois-Suomen murretta. Ja siinä itselle vierain oli se, että tuo D-kirjain on korvattu L:llä, mikä oli alussa jotenkin semmoinen vaikea vähän lukea sitä tekstiä, että teilät on teidät ja nählää on nähdään. Mutta tämä oli tosi semmoinen mukaansa tempaava tarina, sit kun pääsi tähän sisälle, että tosi hyvin kuvattiin niitä ihmisiä ja niiden elämää siinä, että se koko perhe salakuljetti sitä viinaa, että siinä oli se perheen isä ja äiti ja sitten kaksi poikaa, jotka meni jään ylireillä hakemaan sitä sieltä. Sitten se oli semmoista kissa- ja hiirileikkiä niiden nimismiesten kanssa, että kaikki tiesi, että mitä se perhe tekee, mutta ne ei kuitenkaan sitten jäänyt siinä välttämättä kiinni siitä virallisesti. Ja tosi hyvää ajankuvausta ja kuvattiin monen ihmisen elämää ja mitä tapahtui siinä perheessä. Ja sitten kun pääsi tuohon murteeseen kiinni, niin se sitten kyllä lisäsi semmoista, että tuli semmoinen just kuva, että ollaan siinä aikakaudessa ja siellä paikkakunnalla. Ja mä voisin lukea tästä tämmöisen pienen pätkän täältä keskeltä kirjaa, missä tämä Ilmari, joka siis salakuljetti sitä viinaa sieltä, niin puhuu ystävänsä Kallen kanssa, joka on vähän sitä mieltä, että ei ehkä tarvitsisi tätä tehdä.
Kun polet pollen perässä, niität, puit, kaivat ojaa ja tylsytät justeeria, et varmaan taivahiiti enää, mut pärjäät. Ei kenenkään tarvitse uhka pelata, Kalle totesi. Rahan pitää tulla helpommin, Ilmari sanoi. Jokain ei voi myydä viinaa, Kalle jatkoi. Mut minä voin, eikä se ole kenenkään riistoa. Myyn sille, joka tarvitsee. Rahoihin pääsee äkkiä, kunhan ei hölmöile. Joo, aika hauska. Ei ollut yhtään tuttu mulle tämä kirja aikaisemmin, niin kiva, kun tuli nyt tutuksi. Joo, ja tästä on sitten tullut jo jatko-osa tälle perheen tarinalle. Viime vuonna julkaistu sitten Keisari, joka jatkaa sitten tämän Ilmarin tarinaa. Joo, hyvä. Seuraavaksi mulla on tässä tämmönen, joka on ollut itse asiassa lukupiirissä aikoinaan. Shaggy Bain, Douglas Stewart on kirjoittaja. Ja vaikka tämä ei ole suomalainen kirja, niin ajattelin, että nostanpa tämmöisen ulkomaalaisen kirjan, jossa sitten käännöksessä näkyy se murre jollain tapaa. Tätä nyt ehkä ei ihan murre romaanista mene, mutta kuitenkin murre on isossa osassa tätä kirjaa. Ja tämähän kertoo 80-luvun Glasgowsta, jo pienestä Shaggy Bain pojasta, jonka äiti on alkoholisti. Ja kuvataan sitä perheen elämää ihan kun Shaggy on pieni, siihen asti kun sitten Shaggy on, olisiko 15-16-vuotias ehkä. Tässä isossa osassa on murre sen takia, että tässä Englannin tai Skotlannin murre osoittaa sitä luokkaa, mihin sä kuulut. Ja jos sen kaupungin sisällä on tärkeää, että millä tavalla puhut, niin se osoittaa, että mihin työväenluokkaan tai väkiluokkaan kuulut. Ja Shaggyn äiti, joka tosiaan on alkoholisti, mutta hyvin semmoinen arvovaltainen, että pitää se kulissia hyvin yllä, että hän on hieno rouva ja vaikka perheellä ei juurikaan ole rahaa, niin hän kuitenkin käyttäytyy sillä tavalla kuin olisi ja hän puhuu todella hienostelevasti ja sitten kun he muuttaa tämmöiselle hyvin tehdastyöläisalueelle, jossa on paljon köyhyyttä, niin hän ei yhtään samaistu tai ihmiset ei samaistu häneen sillä alueella sen puhettavan kinta takia, että ihmiset on siellä hyvin semmoisia kovia, kun taas sitten hän haluaa pitää yllä semmoista niin kuin hienosta leidin asemaa. Niin mielenkiintoinen esimerkki murteesta. Tämän kirjan kääntäjät on perustaneet oman Facebook-tukiryhmän, koska ilmeisesti tämän kääntäminen on ollut niin hankala urakka just näiden murteiden takia, että sitten siellä tukiryhmässä ovat saaneet vertaistukea, että okay, miten vaikea projekti se on ollut. Mäpäs katson täältä tämän tekstipätkän. Tässä tuo kohdassa tätä äitiä yritetään kannustaa raittiuteen. Lisi veti syvän henkeä ja piti ilmaa keuhkoissaan niin kauan kuin pystyi ennen kuin jatkoi. Älä luovuta, Agnes, vaikka se vaatis mitä. Jos et itses takia, niin ees lastes takia. Äidit tekee niin. Tämä ehkä oli vähän lyhkänen pätkä, mutta tässä on haettu semmoista ehkä Etelä-Suomen semmoista lyhyttä murretta. Tosi mielenkiintoinen esimerkki tästä, että miten tosiaan kääntämisessä varmaan nuo murteet on aika hankalia. Että minkä murteen sitten Suomesta tavallaan valitsee, mihin pohjaa sitten sen. Niinpä. Olisi mielenkiintoista vähän kuulla siitä prosessista, että vaikka jos olisi joku Amerikan oikein semmoinen leveä murre jostain sieltä eteläosavaltiosta, kun Texasin murre, että vaihtuisiko se sitten meidän Savon murteeseen, joka on myös semmoista venyttelevää, että niin. En tiedä, onko tämmöistä yksi yhteen niin, totta. Ajatusta. Joo. No mun viimeinen kirja on sitten lähempää omaa murretta, eli Tarja Leinosen Kotikoivun alla. Ja Leinonen on siis kainuulaislähtöinen kirjailija. Ja tässä kirjassa kertoo Jormuan kylällä Kajaanissa asuvasta perheestä, tämmöisestä lestadiolaisperheestä. Eli tässä puhutaan Kainuun murretta, mutta perheen äiti on kotoisin Sievistä, että tässä on myös sit Pohjois-Pohjanmaan murretta sitä kautta mukana, sen äidin suvun kautta. Ja eletään 70-lukua ja kuvataan tämän perheen esikoistyttären Seijan elämää, joka on kohta 17-vuotias ja joka on niin kuin jättänyt silleen sen lestadiolaisuuden ja hän on tullut raskaaksi ja asuu sitten asuntovaunussa siellä koivun alla siellä pihamaalla. Tämä oli semmoinen tosi
lämminhenkinen kirja, sillä Seijalla on hyvät välit niihin sisaruksiin ja äitiinsä. Isä on ehkä vähän ankarampi, mutta on semmoinen välittävä perhe. Ja sitten on semmoiset hauskat enot, jotka tulee sieltä Pohjois-Pohjanmaalta käymään ja tuo salaa television sinne asuntovaunuun. Ja sitten pikkusisarukset kerääntyy sinne sitä katsomaan, niin tässä olisi tekstipätkä sitten siihen liittyen. Missä isä ja äiti sitten keskustelee. Onko se nuille hyväksi, kun ovat niin paljon sen seurassa, isä sanoo. Lapsihan se on vielä itekin, äiti kilisyttää lusikoita laatikkoon. Seija ymmärtää, että ne puhuvat hänestä. Kun ne ovat jatkuvalla syötöllä tuolla vaunussa, mikä niitä sinne oikein vettää, isä jankuttaa. Kai siinä on jotain erikoista olla yhdessä ison siskon kanssa, äiti selittää ja alkaa päivitellä, että kasvi vaan pitää taas kastella ja saisi jo sattaakin. Tässä lukiessakin huomaa, että ihan erilaista lukea kuin on niinku tutumman kuulosta murretta. Niin. Ja silleen kirjaa lukiessa kanssa, että tuli semmoinen niinku jotenkin erilainen fiilis kuin noita muita murrekirjoja, kun on niinku lähempänä tai itselle tutumpaa murretta. Joo, sama. Olen itsekin huomannut, että se oli jotenkin se lukeminen helpompaa, kun oli oma murre kyseessä. Joo, mikä sulla oli sitten se viimeinen? Mulla oli myös Kainuun murteella kirjoitettu kirja. Liisa Louhelan Kaikkeus on meidän kertoo tämmöisen kielletyn rakkaustarinan. Sijoittuu tosiaan Kainuuseen vuodelle 1930. Reetan äiti kuolee, he asuu kahdestaan tämmöisessä metsäpirtissä ja sitten Reetan kaveri Vanni tulee ehottelemaan, että lähtisitkö tuonne Haikolan taloon piiaksi, koska hänkin on siellä töissä. Ja Reeta sitten, että no hänpä lähtee, että ei kai tässä muutakaan ole. Ja siellä hän kuitenkin sitten haaveilee ylellisemmästä elämästä, mitä se piian elämä on. Ja ei oikein samaistu sit siihen niiden muiden elämän tyyliin, kunnes sitten eräänä päivänä seudulle tulee romanijoukko ja siellä sitten hän ihastuu tämmöiseen haitarinsoittajaan Tenhoon. Ja Tenho kuitenkin on hyvin realisti, että heidän suhteestaan ei voi loppupeleissä tulla mitään, mutta Reeta sitten pitää kovasti kiinni tästä rakkaudesta ja haaveilee, että he muuttais pois ja ihan jonnekin muuhun ympäristöön ja jatkaisi elämää yhdessä. Ja tässä on myös kolmion draamaa, kun Vannin, eli tämän Reetan ystävän veli, kaipailee, että hänestä sitten hän haluaisi Reetan kanssa alkaa suhteeseen. Niin tämä on tämmöinen ihmissuhderomaani, joka kuvaa tosi hyvin sitä 30-luvun Kainuun elämää ja elämää tämmöisessä isommassa talossa ja mitä se on, kun sitten tämmöinen kiertolaisporukka tulee paikalle. Tämä oli aika selkeä lukunen, vaikka tässä onkin tätä murreosuutta. Ehkä just tämän kainuulaisuuden takia, niin se tuntui selkeältä. En tiedä sitten, jos olisi ulkopaikkakuntalainen ja lukisi tätä kirjaa. Tästä tekstinäyte. Kesätytöt juoksivat minun perään ja kikersivät Eliasta ja ihmettelivät, miksi en huolinut Vannin komeata veliä. Minä, jotta sen kun käytte kiinni, kumpi ensiksi ehtii. Elias unohtui kuitenkin hetkessä, kun ne johatti minut käsipuolista rantaa peittävän pajukon poikki uudelle hiekalle, jolle oli kokoontunut muita nuotion ääreen. Yhdellä nuorella miehellä oli harmonikka. Se istui korkealla kivellä ja muut kuka huivinsa päällä, kuka hiekalla. Siinä oli tyttöjä ja poikia ja pojilla kirkkaat pullot korpikuusen kyyneliä mukana. Semmoinen. Joo. Tässä varmaan oli meidän murrevinkit. Laita kommenttia, jos keksit jotain muita hyviä murreromaaneja. Joo. Moi moi! Moi moi!